Every now and then we do. Niin te pääsee vielä ääniin. Ai vittu, oikeesti minä en pysty. Ai jumala, kun on sattumaa. Vittu, mitä vittu. Huomenna kun, tai siis tänään kun kahtelet tätä, niin... Jumala. Ai jumala, te keppi on vielä. Ja kenellekö sinä juttelet? Vittu, mitä helvettiä. Mitä? No tuo nyt vaan tänne istuu. Istuu. Ei kun sinä istut tälleen, mä oon tullut teraa sille. Ei kun minun oli vaan pakki. Ai jumal, kato nyt tuota jätkää vittu. Oi jumala, Johi. Pitäisikö vaikka... Pitäisikö imeytyä takaisin sisään? You took too much, man. You took too much, too much. Ei vittu, ei vittu. Sisään. Mitä? Siin. You took too much. You saw. Ai vittu. Minua koskee niin kovasti maha oikein. Ja jumala, kun lähde tullut linnille ja puhuttu sinne. Ai so. Johi soo. Johi soo. Joo. On. Minun on pakko saa happea, koska minä vittu kuolen. Ai jumalauta, vittu, mitä vittu. You took too much, man. Tule Jaana tuonne terassille meidän kanssa. Me ei tiedä, että se joi itse. Ei pysty, mä oon kuollut. Menisikö jotkin kuollut? Kuollut. Oi vittu, lentää räät nenää sinne silmistä. Ei. No joo, joo, vittu, niinku... Ai jumala. Minä soisin tässä vittu niinku... Ai vittu, ihan heppa mua. Alcohol is a way of life. Alcohol is my way of life, and I aim to keep it.